Tulin just taksista ja jos te ette vielä tajunneet, multa tulee nyt vlogivideo pitkästä aikaa. Eli se olisi Panskui 48 täällä taas ja mä voisin tehdä mä menen hetkeksi tänne varjoon. Mä voisin tehdä uuden ton Thermos Timen. Eli sellaisen, missä mä kerron tarinaa jostain. Nyt mä menen sisälle, kun mä oon hetken ollut tuolla varjossa. Varmaan tänään teen uuden Storm Timen. Eli joo, ja siis mullahan on nyt monta YouTube-kanavaa, mut mä en käytä niistä kuin paria. Ja siis mun hiukset. Mä näytän nää sitten sisällä. Ne ei oo pärjätty enää. Siis, tässä ehkä näette se väri, se sininen ihana väri on muuttunut tämmöiseksi vaaleeksi, kellertaleväksi väriksi ja nyt koulussakin sanotaan, että mulla on harmahtavat hiukset. Onks mä tulossa vanhaksi? No en ole. Mulla on vaalennettu sinne sinisen väri alle. Ja sitten siksi varmaan, kun se sininen on kulunut pois, niin vaalea on tullut esiin. Ja nyt mulla on vaaleat latvat. Mä haluaisin sinisen takaisin. Niin kuin siniset latvat takaisin. Mutta toisaalta mä haluaisin pitää vähän lisätä tätä vaaleita väriä. Ja vähän enemmäksi. Juu. Nyt mä oon täällä kotiovella. Kohta mun pitää lopettaa tää lisäten teko. Mulla on siis englanninkielinenkin kanava, mutta nyt mä oon aloittanut sen teon. Niitten videoiden teon, niin siis todellakin mä puhun siellä huonoa englantia. Todella huonoa. Ja siellä on siis todellakin pari videoa. Ja sen kanavan nimi on Summer Holiday. Ja se holiday, niin joku tommonen. Mä voin näyttää sen jollain videolla. Mut käykää seuraa sitä, jos teitä kiinnostaa tommoset huonoa englantia puhuvat englantikanavat. Tai jotenkin kiinnostaa seurata, sori kun tää heilu. Eli seurata mun englanninkielistä kanavaa, jossa on huono englantia. Ja seurata miten se edistyy hyväksi englanniksi. Joo, mä tuun ihan kohta. Ja niin, ja siitä Bessusta, Besiali-videosta,
Kiitos kun olette tilannut minut 10 tilaajaan. Jee! Mä menen nyt ulkoiluttamaan koiraa. Mä teen sen spesiaalivideon ja joo, nähdään sillä. Moikka!